tänään tekee? Oliko kommentoitavaa? Ei. Onko jotain spesiaalia tapahtumassa? No, tämä on nyt vähän tällaista, koska Michael Jacksonilla on selvästi huono päivä. Mä kuvaan ja vähän rauhoittelun Michael Jacksonia. Nyt se on taas ihan iloinen. No niin, mitä sä Michael Jackson aiot tehdä tänään? No, patikoida. Minne sait mennä? Täällä patikoin. Vuori. Aivan mahtava idea Michael Jacksonilta. Laulappas pieni laulu. Siinä olet maailman ärsyttävin kameramies. Ollaan paketoitu... Miten se sanotaan? No, kumminkin siis kävelty niinku maastossa. Niin jo puoli tuntia. Ja täällä alkaa olla vähän tylsää, kun ei oo mitään nähtävää. Et miksi sä Michael Jackson päätit tehdä tällaista? Mitä toi on? What? Tuolla päällä, ylhäällä. Missä? Käsi tärisee. Missä se oli? Mitä sä näit? En mä nähnyt mitään. No se on joku tyypin näköisen. Mennään kattoo vähän lähempää. Ja mun ensimmäinen kaade vuonna 2012. Tuo se on. Mitä melua tuolta kuuluu? Mä käyn kattoo. Oh snap dude! Michael Jackson! Ansa! Mitä? Oh my god! Se lähti. Tai en mä tiedä. Oh my god. Se tulee kyllä. Oh no! Oh my god! It's coming! Oh. No niin. Kuka sä oikein oot? Ei. Mä tulen. No nyt siitä jammusta selvittiin, mutta ei sitä loppua voi ikinä tietää. Tämä on vaan varma.